Oi, tuolla on kun menee hiree. Laitetaan vielä Jesarilla ne varmuuden vuoksi, että ne pysyy. Onhan nyt mun ääni kuuluu. Mä pääsin liikkeelle. Onko sulla sellainen tilitukku askimissa? En mä tiedä, onko mulla sellaista. No miksi sulla sit tuli tikku täällä? En mä tiedä. Paskaa tuhoutuu. Mäkin rupesin just miettimään, että miksi mulla tuli tikku täällä. No pitää sitten sykkää. Kaupunki palo. Eikin tule. Sekä Advanced Rifle. Aamu FM2 tonnissa ollut. Magic Man. Mä sytytin tulitikun ilman tulitikkua. No ei oo sitä. Onhan. Kattokaa. Sehän toi. Mä oon ihan magic.